Viime osassa luvattiin, että käydään vähän näitä tekniikoita vähän tarkemmin läpi, niin keskitytään tässä videossa vähän huuhväättöön. Elikkä kädenväännössähän tosiaan ranne oli tää tärkeä juttu, ja ihmisen rannehan liikkuu tosiaan kolmeen eri suuntaan. Elikkä pystysuunnassa, sit kiertää ja kääntää ranne kohtaan. Ja huukin nimi tulee siitä, että siinä koukataan rannetta. Laitko tänne näin, katsotaan vähän pörässä. Elikkä perusidea oli se, että kun startissa ranteet on suorana, niin käännetään sisälle rannetta, jolloin kummallakaan vääntäjällä ei ole ranteesta etu. Elikkä tässä on kynät vaan yhtä pitkänä ja ranteet on molemmilla koukussa, jolloin tulee tosi tärkeäksi just hauisvoima. Kuinka paljon sä pystyt selällä vetämään. Ja rinnallakin on merkitystä, että sivupaketti ei lähde tästä heilumaan. Ja sitten käden nämä ulkokierteet. Elikkä nyt kun kaveri pitää ja lähdetään viemään, niin kaveri käsi kääntyy sormet kartoon päin. Ja kovat sormet on tänne kohti pöydän laittaa. Ja huukissahan on tärkeää, että tämä kädenväännös ylipäänsäkin, niin aina kun kaveri kouttaa kättä, niin toisen käsi avautuu, eli kiertää. Kun mä koukkaan rannetta näin, niin kaveri käsi kääntyy kattoon päin. Päinvastoin, jos kaveri kääntää, jos kättä kierretään, niin silloin ranne kääntyy taaksepäin. Ja huukissa voidaan joko mennä suoraan itse huukkiin hyökätä, mutta jos kaverilla on niin vahvat käden kiertäjät, että sinne ei vaan yhdessä päästä, niin yksi vaihtoehto on se, että annetaan kaverille tämä ranteen koukku, jolloin itse menetetään kierto, mutta saadaan myös itse tämä ranteen koukku. Eli silloin mennään periaatteessa, kaveri hyökkää, niin pudotetaan sinne huukkiin ja päästään vääntämään huukissa, jos ei tosiaan päästä suoraan itse lyömään sinne ranteen koukusta. Ja katsotaan tuossa pari apuliikettä vielä päälle, mitä ainakin itse pitää tehdä ja mitkä on tosi tärkeitä. Tärkeintä on huukki lähtöä. Ranteen koukistajille ja sormille. Paksu kahva, tää on 7 senttinen mustergrippi. Tää on tosi hyvä. Laitetaan ulkokautta tää remmi, jolla se avaa mahdollisimman paljon rannetta. Ja jos ranne on suora, niin tulee hirveä paine tänne sormille. Niin tää pakottaa koukkaa meidän rannetta. Elikkä näin. Heti kun ranne suoristuu, tuntuu aika pahalta. Tässä voidaan tehdä toistoja. Tai sitten vaan kuinka paljon pystyy ottamaan irti tuolta maasta. Rankka liike, painot on tosi pieniä. Mä muistan, että se nostanut 32 kiloa tästä ykkösellä. Et tässä on tosi pienet painot, mutta tosi hyvä apuliike tähän ranteen koukkuun. Toinen liike, mitä ainakin itse tykännyt tehdä, ihan tosi yksinkertainen painot, remmi. Ja pidetään vääntökulmassa. Siinä kulmassa, kun pöydässä väännetään, niin vaan pidetään painoa staattisesti. Tässäkin voi tehdä tietenkin, kun kuitella pystyy irrottaa maasta, eli koko ajan kulma pysyy samana kuin vääntäisi. Ja siihen vaan sitten rautaa kasaamaan. Tosi näppäriä apuliikkeet näissä, kun pääsee isoihin painoihin, niin aivan varmasti näkyy pöydässä. Yes.